No niin, tervetuloa ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Runkosarjan ottelun IPK ja Tuton välillä saatu päätöksen lukemiin 2-6 vierasjoukkueen voittoon. Otetaan kommentit joukkueiden päävalmentajilta ensin kärkeen Tuton päävalmentaja Miikka Elma ja siihen perään sitten IPK Jukka Niiranen. Miikka, ole hyvä. Joo, vahva esitys meillä. Erittäin tasapainoinen ja muutama pelaaja tippui tuossa ottelun aikana silti, niin ne ei vaikuttanut meidän tekemiseen. Oikein tyytyväinen ja eka erä oli se, tiedettiin, että siinä pitää olla niin raissit edellä ja pystyä mätsäämään ja pystyä. Ja siitä saatiin oikein. Yle ja Jukka. No, parempi joukkue voitti, eikä puhuttiin kahta sanaa. Minä tuossa on viime päivien aikana puhunut ollaan puhuttu tuota meidän maalille menemistä hyökkäyspäässä ja näistä kyllä kahdessa se tapahtui, mutta niistä tuli jäähyjä taas. Ja jos taas tiedetään, että Tuto YV:llä, niin on erittäin vaarallinen ja taitava joukkue 0-2 siinä. Niin kun tiedetään, että Tuto vastaan, meidän pitää onnistua ihan nattisen joka alueella. Ja tuolla mahdollinen lähtö meille peli oli. Ei jaksa täydentää tässä vaiheessa analyysiä ja analyysiä jäännössä. Viikonloppuun aikana tämä ja onnittelut Suomen hienosta näytöksestä. Meidän pelistä vielä sen verran, että lihaltavaa niin kiekollista peliä pystytään pelaamaan. Se on harvinaista nykymestä, löytyy noin hyvää kiekollista peliä. Niin, jotenkin tuntuu, että Tuto pääsi omista lyhyillä syötteillä oikeastaan kerta toisensa jälkeen sitä heittämällä hyökkäysalueen puolelle. Mistä tuo johtui oikeastaan? Oliko siinä meidän viikolla laiskuttu vaikeista? No, kaveri niin hyvä. No, yksinkertaisesti parempi joukkue oli tänään vastassa. Ei ole mitään. Kyllä. Kiitoksia. Onko median edustajilla kysymyksiä? Kinnunen taisi puolelle koukkoon. No joo, tuossa oli vielä alussa mukana, mutta pientä laadaa ja vammaa sen verran, että jäi kuitenkin pois. Ja no, me tuossa katsotaan valmennuksen kanssa meidän viikonlopun aikana ja sitten tehdään. Mä tietysti kun peli hävittää 2-6, niin kyllä sitä hyvin harvoista nousee esille. Kiitoksia. Oliko muita kysymyksiä? Ellei, päätetään tilaisuudesta. Kiitoksia.